Kiitoksia. Ihan itse olen pyytänyt puheenvuoroa, kun kaukaa tulen, niin ajattelin, että on hyvä antaa vähän perspektiiviä tähän. Aika harva täällä puhuu Oulun yläpuolelta tai perhetyöntekijä toistaiseksi ei ole ollut äänessä. Katselen tätä maailmaa vähän alhaalta ja ylhäältä. Perhetyöntekijä pääsee ihmistä niin lähelle kuin vaan voi päästä ja Google kertoo, että täältä on 1000 kilometriä kotiin. Varmasti tai toivon ajatuksillani kertomani monen ruohonjuurityöntekijän ajatuksia ja toisaalta sitten monen harvemmalla asuvan ajatuksia. Meitä on ehkä 2 miljoonaa, jotka saadaan asua vähän harvemmassa. Viime kerralla olin jo mukana ja olen aika Liisa Ihmemaassa tässä ympäristössä. Ja 3 asiaa jäi mieleeni siitä viime kertaisesta. Samat palvelut, asiakaslähtöisyys ja asiakkaan kohtaaminen. Kumoaako tavoite samoista palveluista asiakaslähtöisyyden? Lapset ja perheet elää kovasti erilaisessa maailmassa, maalla ja täällä, varsinkin näissä suuremmissa kaupungeissa, ja tarpeet on varmasti kovasti erilaiset. Ja myös palveluiden tulisi olla, jos kerta tarpeista lähdetään. Peruspalveluiden tulee olla harvaan asutulla alueella paljon aikaisemmin ja nopeammin reagoivia kuin harvaan asutuilla. Ja erityispalveluiden piiriin pääseminen vaatii harvaan asutulta seudulta paljon enemmän aikaa ja rahaa. On kohtuutonta erottaa lasta, nuorta tai perhettä siitä yhteisöstään satojen kilometrien päähän ja monesti ne kaukana opitut taidot ei siirry sinne arkeen, niin kuin tiedetään. Ja vaikka meillä esimerkiksi Muoniossa ei ole montaa toimijaa, niin me on opittu toimimaan perheen etu edellä. Ja se on varmaan se meidän ainoa mahdollisuuskin. Neuvolatäti soittaa perhetyöntekijälle tänään ja perhetyöntekijä on Sossun luvalla huomenna kuulemassa niitä perheen ongelmia. Se Sossun paperipäätös ehtii tulla sitten seuraavalla viikolla tai sitä seuraavalla viikolla. Perhetyöntekijä on kuuntelemassa niitä murheita. Ja tästä päästään siihen asiakkaan kohtaamiseen. Ihminen on sosiaalinen eläin ja meidän kaikki elämä tulee tärkeäksi ja ainutkertaiseksi vasta kun tulemme nähdyksi ja kuulluksi. Kokemuksen mukaan perhe tulee autetuksi jo sillä, että joku minua kuuntelee. Jollekin perheemme on tärkeä ja perheemme on siis tärkeä ja ehkä minunkin pitää tehdä tämän perheen eteen jotain. Mutta kuka kumma jaksaa olla aina kiinnostunut ja kuunnella. Hyvinvoiva työntekijä. Työtäni arvostetaan. Minä arvostan sitä itse ja esimieheni arvostaa sitä. Olen oman työni paras asiantuntija esimieheni ja itseni mielestä. Minulle annetaan vastuuta omasta työstä ja sen suunnittelusta ja minulla on työtä sopivasti. Tähän tavoitteeseen vaaditaan esimiehen ja alaisen saumatonta yhteistyötä ja tavoitteiden asettelua. Ja sitten nämä kuvat. Nämä ei ole Muonion matkailumarkkinoinnilta lainattuja. Nämä on perhetyön toimintaympäristön kuvia. On helppo tehdä tulosta, kun saa käyttää omia ja ympäristön vahvuuksia. Kiitoksia.